epätavallinen paikka, eli puistoon kasvillisuuden keskelle. Et normaalistihan istutetaan jonnekin kasvimaalle tai palstalle tai muuhun. Niin seuraavana kesänä jatketaan sitä, että laitetaan niin kun erilaisia porkkana tai muita sitten sinne vielä seuraksi maata. Et se tulee johonkin 80 senttimetrin välein. Ja sitten laitetaan maa päälle, eli sitten ne saa olla talven ajan siellä ja sitten siellä tulee niin kuin sopiva sitten se niin kuin olosuhteet sille ja se heti kun maa sulaa keväällä niin, ja on sopiva kosteus, niin se lähtee kasvamaan sitten. Tämä talvivalkosipuli on tämmöinen yksi valkosipulin kanta, viljelyn tuloksena muu niin kuin valikoitunut kanta. Eli sitten toiset kyllä laittaa ihan tavallista valkosipulia keväällä. Osa vielä kylmä käsittelee sitä jääkaapissa. Mutta nyt laitetaan tälleen syksyllä, niin se on hyvin helppo. Sitten ei tarvitse huolehtia enää ensi kesänä. Koko homma on hoidossa jo. Sitten vaan lannoitellaan ja harataan sitten ja tarvittaessa kastellaan. Milloin nämä on kypsiä? Ne on kypsiä siellä elokuun loppupuolella. Ja nyt tässä on kuorikatetta pinnalla, niin otan tämän vähän sivuun, koska sitten tämä ei tarvitse möyhentyä ollenkaan tuohon maahan. Vielä möyhennetty, niin sillä puolella seisoo. Et se vähän niin kuin pehmitetään tuo maa. Päätten ei ole tarkoitus tuohon sokkautua, koska ne kuluttaa siis ravinteita, jos ne lähtee tuonne maasumaan sitten tuo hakee siippuun. Ja samalla voi ottaa nämä rikkaruohot tästä pois, että se helpottaa ensi kesän hoitoa sitten. Rivit noin 20 senttimetrin välein. Olisiko suurin piirtein tuossa se 20? Seuraava rivi tuohon ja tuohon seuraava ja katsotaan saadaanko tuohon vielä. Nyt voisi sitten kenellä oli se lapio. Mutta se just tuolla niin kun lapion niin kun terään sillä pitkällä sivulla. Sen takia laitetaan pohjalle semmoista kypsää kompostimultaa. Ei olisi haitannut, että olisi vielä ollut kypsempää tuo kompostimulta, mutta nyt käytetään nyt tätä, mitä sattui sitten olemaan. Niin. Jos 10 cm välein laitetaan noita kynsiä, niin sitten jos arvioi ja tuossa 5-60. 80 tuho aina yksi. Yksittäisiä kynsiä istutetaan. Elikkä näitä. Minä pitäisi erotella tästä. Ja vähän ottaa näin. Elikkä valkosipulia, talvivalkosipulia voidaan lisätä tämmöisestä kokonaisesta sipulista irrotetusta kynsistä. Tai sitten toinen vaihtoehto on, jos on tämmösiä, niin kun valkosipuli on lähtenyt kasvamaan ja se kasvattaa tämmösen kukkavarren ja sen päähän tulee itusilmiä, niin sitten jos ne itusilmut laitetaan maahan syksyllä, niin seuraavana syksynä on tämmösiä pallukoita. Eli näistä voisi kansan lisätä sitä valkosipulia. Mutta laitetaan myös nyt noista kynsistä. Eli näitä kutsutaan niin kun kynsiksi sitten. Mutta näitä voi vähän repiä sillä tavalla varovasti erilleen, ettei vioteta. Tässä on tämä jäykkä kukkavarsi, mikä on katkaistu. Mutta tässä nyt jonkun verran vaikka erottu, ja tämä ei kuulu nyt joukkoon. Mutta nuo. Tässä on. Sitten on tärkeet oikeinpäin, eli tulee tää alaspäin. Se lähtee juurtumaan. Ja arviolta se 10 senttimetriä. Ja tällöin kun se on yhtenäinen vako, niin se on aika helppo
niin kun tähän vaan tökkii, sit peitetään ne mullalla, kohan kaikki on tuohon laitettu. Mä varoan. No, sulla on se kuva, niin se on jo alla. Mikä? Sulla on se kuva jo, niin se on alla. Totta. Arvaatteko, mikä on tämän tarkoitus? Pakkanen ei iske niin kovasti. Joo, eli eristää. Kyllä, nimenomaan, että koska yleensä valkosipulia istutellaan monesti tuolla lokakuun puolivälissä ja nyt ollaan jo marraskuun puolella, mutta pakkaset saattaa tulla todennäköisesti jossain puolivälissä välissä, niin se kerkeisi juurtua pikkuset paremmin sitten tuo kylmysyhden.